Mitä mieltä olette? Erittäin hyvää päivää ja tervetuloa katsomaan tutkimuskootteri osa 4. Viime jaksossa jäätiin suurin piirtein siihen, kun mä totesin, että se Yamahan vastapainejosi ei korjannut sitä ongelmaa, eikä myöskään ne variaattorin jäähdytysreijät. Ja sitten mä myös tein semmosia havaintoja, että se variaattorin kuumeneminen ei selitä sitä koko ongelmaa. Niitä rullia keventämällä se ongelma helpottui huomattavasti, vaikka se variaattorin lämpötila pysyy ihan samana. Ja nyt se tilanne on se, että mä jatkoin sitä rullien keventämistä ja yritän keksiä myös jotakin muita konsteja, millä sitä voisi yrittää korjata. Ja sitten mä mittasin, että se polttoaineen kulutus on se vajaa 4 litraa, vaikka sillä ajaa kohtuullisella nopeudella ja moottorin pitäisi olla ihan hyvin sääjöissä. Eli se kulutus on aivan kauhia. Ja tässä jaksossa kokeillaan tehdä jotakin, minkä pitäisi alentaa sitä kulutusta. Mutta katsotaanpa kuinka äijän käy. Joo, eli taas on testattu. Mutta nyttenkö siinä on ne 4 gramman rullat, niin se tekee sillä, että kylmänä se kiihtyy jopa pikkusen huonommin. Tai se ei kiihdy niin hyvin, mitä se oli niillä 4,8 rullilla, koska nyt se ottaa jo liikaakin kierroksia kylmänä. Mutta kyllä se on edelleen se 8,3 suunnilleen se kiihtyvyys kylmänä. Ja sitten kuumana se on joku 9,5. Ja se ero on oikeastaan siinä liikkeelle lähdössä kaikista iso, että siinä se on selvästi hyytynyt, mutta sitten kun se saa pikkusen vauhtia, niin sitten se pääsee, sitten ne kierrokset nousee ja sitten se kiihtyy taas ihan hyvin. Eli jos ne kierrokset saisi siinä liikkeelle lähdössä vielä ylemmäksi, niin siinä olisi kyllä vielä potentiaalia parantaa. Sen saisi varmaan siihen alle 9 sekuntia, jos sen saisi korjattua. No niin, ja variaattori on taas auki. Oiskohan tää joku 15 kerta, mutta ei siinä auta, kun ratkaisu on pakko löytää, kun niin kauan tämä asia on minua häirinyt, että miksi se saatanan kiiveiskootteri hyytyy. Ja nyt täällä on vielä pari juttua, mitä mä voisin kokeilla. Mutta nyt mä voisin selittää semmoisen jutun, mitä en ole vielä selittänyt. Eli se hyytyminen ei oikeastaan johdu pelkästään tästä variaattorista, vaan se johtuu myös siitä, että tämä polttomoottori menettää luonnostaan tehoja, kun se kuumenee. Ja se johtuu semmoisesta yksinkertaisesta syystä, että kun tämä polttomoottorin pitää imiä ilmaa sisäänsä, että se voi toimia, että se saa happia, millä se polttoaine pallaa, niin kuten tiedetään, niin kaikki mikä lämpenee, niin se laajentuu, eli vie enemmän tilaa. Niin sitten kun se moottori on mennyt kuumaksi, niin sitten se sisään menevä ilma laajenee siinä matkalla, niin sitten sitä ei mahu enää niin paljon sinne moottoriin. Niin se johtaa siihen, että se ei sitten voi polttaa sitä bensaa niin paljon enää, eikä se sitten tuota niin paljon tehoakaan. Ja sitten on vielä se, mikä koskee erityisesti tätä kaksitahtimoottoria, niin kun tämä putki kuumenee, niin se tehoalue siirtyy isommille kierroksille. Ja mä muuten huomasin, että tämä putki on tyhjennetty. Tuolla näkyy räkääsaamat tuolla. Se selittääkin, että miksi tämä kulkee niin hyvin tuolla vakioputkella. Mutta sen takia tämä nyt muistuttaa jonkun verran sellaista oikeita tehoputkia käytökseltä, että tässä ei juurikaan ole alavääntöjä, mitä yleensä on kuristetussa vakioputkessa. Eli tässäkin on semmoinen aika selvä tehoalue. Ja sitten kun tämä kuumenee, niin se siirtyy ylemmille kierroksille se tehoalue. Niin sitten kun se yhdistetään tuohon variaattorin kuumenemiseen, että se päästään ne kierrokset alemmas, niin sekin sitten vielä osaltaan pahentaa sitä ilmiötä. Mutta kyllä se suuri syy siihen hyytymiseen on silti tällä variaattorissa, kun jos tämä toimisi täysin optimaalisesti, niin sen pitäisi silloin kuumanakin pitää ne kierrokset siellä tehoalueella siinä liikkeelle lähdössä kanssa. Nythän tämä tekee sillä, että se pikkuhiljaa nostaa niitä kierroksia. Eli se aluksi lähtee vähän silleen mouaamalla, että se liian alhaalla pitää niitä kierroksia. Ja sitten pikkuhiljaa kun kiihyttää, niin ne pikkuhiljaa nousee. Ja jossain 40 vauhdissa se sitten vettää siellä tehoalueella. Mutta sille ei voi oikein mitään, kun tää on tämmönen tyhmä tämä variaattori. Täällä on vaan mekaanisia osia, eikä täällä ole mitään säätölaitetta. Jos taas jotenkin elektronisesti ohjattu tämä variaattori, niin tää toimisi huomattavasti paremmin. Mutta nyt minulla sattuu olemaan tämmönen viritysvariaattori tässä. Tämä oli aluksi kiinni, mutta mä otin tämän pois sen takia, kun tässä ei ollut oikean kokoisia rullia. Mutta nyt mä sain tähän ne oikeat rullat. Ja mä oon muutamasta eri lähteestä lukenut, että tämä viritysvariaattorin pitäisi parantaa sitä käyttäytymistä, että se ei tekisi niin paljon sitä, että siinä on aluksi pienemmät kierrokset ja sitten ne pikkuhiljaa nousee. Että tällaisen pitäisi muuttua vähän optimaalisempaan suuntaan sen käyttäytymisen. Ja sitten toinen, mikä tässä viritysvariaattorissa pitäisi olla parempi, niin on tämä keskiholokki. Tämä on pikkusen ohuempi kuin tuo vakio. Tämä on 20 milliä, mutta se vakio on 21. Niin se tekee sen, että
tää hihina pääsee niin pienemmälle kehälle tässä eessä, niin se saa lyhyemmän välityksen siihen alakukiihdytykseen. Se on sama kuin vaihtaisi vaahemoppoon pienemmän eturattaa. Niin tämän pitäisi periaatteessa lisätä vääntöä tänne takarenkaalle siinä alakukiihdytyksessä. Ja tämä onkin oikeastaan ainut selkeä ero, minkä mä huomaan tässä tällaisessa viritysvariaattorissa. Kun tämä on periaatteessa ihan samanlainen mitä tämä vakio. Siinä on vaan nämä rullat isommat, mutta tämä on silti niinku, tämä halakasia ei ole oikeastaan ollenkaan isompi. Se on käytännössä ihan samaan kokoona. Ja siinä mielessä tämä onkin vähän semmoinen rahastushuijaus, että tämä ei minun mielestä käytännössä lisää huippuja. Näitä on tietenkin eri merkkisiä. Mä luulen, että tämä on TNT. Mä löysin netistä kuvia, että siinä TNT:ssä on tämmönen kiiltävä pinta. Mutta mä silti oikeasti epäilen, että nämä on kaikki kopioita sitten Malossin alkuperäisestä multivarista. En tiedä, onko nykypäivän jonnet kuullut siitä, mutta varmaan joskus 2000-luvun puolivälissä tai alussa, niin Malossin multivari oli ensimmäinen tämmönen viritysvariaattori, mitä sai näihin. Ja mulla oli semmonen siinä kiiveessä ja mä luulen, että tää on ihan suora kopio siitä. Mä muistan, että siinä oli nämä muovihologit oli justiinsa tämmöiset. Mutta tässä on nyt tämmönen ongelma, että tää pinnoite on vähän kärsinyt. Tässä on jotakin isoja naarmuja. Pojat on tälläkin antanut vähän länkiä. Varmaan ei ole saatu mutteria auki ja sitten sitä on pitänyt piettää jollakin pihteellä. Tämä saattaa nyt kuluttaa tuota hihinaa, mutta mä silti kokeilen tätä, että jos tää parantaa sitä kiihtymistä. Ja nythän tässä on tietenkin taas se ongelma, että nämä rullasäädöt pitää tehdä uudestaan. Tuossa on nyt 6-grammaset rullat. Mutta tässä viritysvariaattorissa pitäisi olla sellainen, että nämä rullat vastaa kevyempiä noita vakioita. Eli tämä viritysvariaattorin 6 gramman rulla, muistaakseni se vastaa jotakin 4,5 grammasta tuossa vakiossa. Se on aika hassua, että mistä se johtuu. En kyllä yhtään osaa sanoa, mutta näin mä muistelen. Eli tuurilla nämä 6 gramman rullat saattaa olla aika lähellä sopivaa. Mutta pitää kokeilla ja sitten taas porata näitä, jos ne on liian painavat. Ja sitten tässä on sellainen, että tämä viritysvariaattorin holokki on pikkusen lyhyempi. Eli se on tuon verran lyhyempi. Ja tuo on aika vähän, mutta tuokin silti voi vaikuttaa tähän. Se vaikuttaa siihen, että kuinka kauaksi tämä etulautainen jää tuosta keskeltä. Ja sitten jos se holkki on lyhyempi, niin tämä menee enemmän tonne sisään. Ja se sitten taas nostaa sitä hihnaa tässä. Ja se ei ole yhtään hyvää, koska se sitten taas huonontaa sitä välityssuhdetta siinä alussa. Ja sen takia mä laittan tällaisen lisäprikaa sinne tuolla vakiovariaattorilla, niin sillä sai paremmaksi sitä hihina-asentoa tässä. Mutta nyt kun tuo holokki on lyhyempi, niin mun pitää laittaa vielä lisää prikkoja, että mä saan se sama asento siihen. Joo, eli nyt mä sorrasin tämmösen yhden paksumman prikaa, joka on vähän paksumpi kuin nämä 2 pienempää. Niin, niillä ei pitkälle pötkitty. Lähti aivan liian aikaisin liikkeelle ja ei kyllä kiertänyt mihinkään. Eli se ei nyt sitten näytäkään pitävän paikkansa se, että tuossa viritysvariaattorissa ne painavammat rullat vastaa kevyempiä siinä vakiossa. Tai sitten siellä on jotakin pielessä. Minä nyt kokeilen parata näitä, mutta jos ei se aata, niin mä luovutan ja heitän tuo seinään. Koska se tarkoittaa sitä, että tässä on käynnissä jotakin, mitä mä en hoksaa ja mä tuhulaan vaan aikaa. No niin, ja sitten 4,5 rullat. Se on aika lailla sekunnin hittaampi mitä sillä vakiolla. Kyllä mä sanoisin, että nuo multivarit kannattaa jättää kauppaan. Joo, eli ei ollut hyvä. Tämä teki vielä enemmän sitä, että se alussa oli kovemmat kierrokset ja sitten se laski ihan niin kuin olisi laittanut isomman vaihteen päälle manuaaliautossa. Ja sitten taas lopussa nousi kierrokset. Eli paskaa on se variaattori. Ne rullat oli nyt 4,6 ja tuossa vakiossa oli 4. Niin nyt saattaisi olla, että jos tästä porraisi 4-grammaseksi,
niin kierrokset olisi tietenkin alussa sitten vieläkin ylempänä, mutta sitten ne putoaisi siihen jonkin 7000 ja se olisi aika hyvä. Tällä oli kyllä nyt liikkeelle lähtö selvästi parempi, mutta siinä oli vaan liian iso puotus, minkä se teki. Kun just päinvastoin mä ajattelin, että tämän pitäisi vähentää sitä kierrosten puottamista. En tiedä, voisiko olla, että tämä pinnote on niin liukas, että siinä luistaa se hihinä alus. Mutta en tiedä, mä tajan nakata tämä sulatusjonno. Mitä mieltä olette? Tänne se joutaa Luciferin kitta. Nyt tämä kokeilee semmoista, mitä mä oon miettinyt jo jonkun aikaa. Eli tehdään tähän vakiovariaattoriin se sama juttu, mikä on tuossa viritysvariaattorissa. Se, mikä ehkä ainoa etu siinä on. Eli ohuempi tämä etuholokki. Mä sorvaan sitä tästä etuosasta vähän ohuemmaksi, niin se hiina pääsee sitten tässä keskelle. Siinä on kyllä sitten se huono puoli, että tää menee pikkusen väljemmäksi tää holokki. Ja sitten kun mennään täyttä vauhtia, niin se on puoleksi sen väljän kohan päällä. Ja no, se sitten joko hajuaa tai ei. En mä usko, että siinä paljon menettää, jos kokeilla. No niin, tämä on nyt tällainen. Se on nyt noin milli ohuempi tuosta. Kyllä se pikkusen siellä heiluu, mutta ei nyt ihan älyttömästi. No niin, ja taas on kasassa. Nyt se pääsee melkein ihan tuohon yläreunan tasalle tuohon. Nyt kyllä pitäisi olla vaikutusta liikkeelle lähtöä. Tässä on sellainenkin ihmeellinen juttu, mitä ei varmaan moni tiedäkään. Kun tänne vaihtaa jääkemät kytkijouset, niin periaatteessa se vaikuttaa sille, että se lähtee sitten isommilla kierroksilla liikkeelle. Mutta sitten jossain kohti siinä tulee vastaan semmoinen raja, että se alkaa muuttamaan sitä välitystä ennen kuin se kytki ottaa tähän kiinni. Niin siinä käykin sitten semmoinen päinvastainen efekti, että se lähtee sitten isommalla vaihteella liikkeelle ja ne jääkemät kytkijouset ei välttämättä autokaan mitään. Ja itse asiassa mä epäilen, että se on se suuri syy siihen, että miksi se silloin kuumana lähtee paikaltaan huonommin liikkeelle. Kun tuo jousi on löystynyt, niin sitten se rupeaa vähän aikaisemmin laittamaan isommalle sitä välitystä. Ja sitten sen takia tämä ottaa aiemmin kiinni tämä kytki. Ja sitten se luistattaa sitä kauemmin. Ja tuollahan oli nyt ne valkoiset kytkijouset. Mä saatan kokeilla semmoistakin, että mä vaan sinne löysemmät kytkijouset. Eli tehdään kaikki päinvastoin, mitä pojat oli tehnyt. Paremman kiihtyvyyden toivossa. Pojat hommanneet viikkorahoilla viritysjousia ja softaja vaihtaakin vaan vakio-osat tilalle ja mopo kulkee paremmin. Sitten kokeillaan vakiovaria, missä on sorvattu holokki. Jaha, nyt siellä hinkkaa joku. Se johtuu nyt siitä, kun mulla on siellä se yksi paksumpi prikka, niin se käynnistysratas ottaa nyt kiinni siellä. Kyllä se siellä sorvautuu. Joo, tuntui ihan hyvältä. Liikkeelle lähtö oli ihan hyvä, mutta niin se yleensäkin on silloin, kun se on kylmä. Se vaan pitää ajaa taas kuumaksi ja kokeilla. Mutta nyt oli uusi ongelma. Nyt tuolla pihalla oli jo niin kylmä, että se pikkusen pouasi. Saattaa olla, että joutuu kaasarin jumppaan kohta. Nyt on ajettu taas 20 kilsaa. Täällä on vain 10 astetta lämmintä, niin ei tuo variaattorikaan kuin 32. Kokeillaan miten se nytten kiihtyy. Nytten tuo ero on enää puoli sekuntia, mikä on jo aika hyvä. Mutta siinä on vaan semmonen, että ulkona oli nyt tosi kylmä, niin se auttoi sitä. Mutta jos on helle, niin sitten se ongelma on edelleen aika selvä. Sitten laitetaan taas bensa. Nyt on toinen öljypurkki menossa. Sitten vaihtoin merkki. Joo, eli sen jälkeen kun mä vaihtoin sen tyhjäkääntisuuttimen, niin
Se tuntui, että se kulki pienemmällä kaasulla samaa vauhtia. Tuntui, että ehkä pikkusen vähemmän meni bensaa. Nyt pääsi 200 kilsaa mittariin ennen kuin oli pakko mennä tankkaamaan. Aikaisemmin oli jotakin 190. Tässä on ehkä 5% mittarivirhe, niin mä vähennän sitten 5%, niin tuossa 191 kilsaa ajettu. Ja bensaa meni 7,56. Ja kulutus on edelleen se 3,9. Se kyllä riippuu ajoautovaastakin aika paljon. Mutta eipä kyllä vieläkään ole mikään kovin ihmeellinen lukema. Että vieläkin vie saman verran kuin pieni auto. Mutta nyt se sentään kiihtyy paljon paremmin. No niin, ja variaattori on taas auki. Eikä nyt tää ohennettu keskiholokki, niin vaikea sanoa, että auttoko tää mitään. Musta tuntuu, että tää saattoi pikkusen auttaa, mutta edelleenkään ei tarpeeksi. Se on edelleen se sama, että se lähtee liian matalilla kierroksilla liikkeelle, kun se on kuumentunut. Ja tää alkaa tuntua kyllä melko käsittämättömältä, kun se tuntuu, että ne kierrokset vaan koko ajan laskee, että ihan niin kuin tää jousi vaan jatkuvasti löystyisi. Ja niin se saattaa ollakin. Nyt se taas hetkittäin tuntuu, että se tilanne on sama kuin mitä sillä valkoisella jousilla ja niillä 6 gramman rullilla. Ja nyt mä laittoin taas tänne pikkusen keviemmät rullat, kun se tuntuu, että tää rullien keventäminen on se, mikä oikeasti tuntuu auttavan vähän se. Nyt on 3,8. Katsotaan paranisiko se näillä. Ja sitten mä päätin ottaa myös pois tämän sähköstartin kytkimeen. Tämä on tällä kampiakselissa kiinni tällä takana. Tämä on aika hurjan painava. Tuo painaa 370 grammaa. Mä aluksi ajattelin, että mä otan tätä pois, jos mä laitan tuon sähköstartin, mutta enpä mä jaksanut laittaa. Ja sitten tästä puuttuu myös tuollaiset rullat tuolta. Totta kai. Ja sitten tämä taitaa olla myös vähän epätasapainossa, kun tuolla nurkassa on kiinni tommonen pieni metallitappi ja tuolla, mutta tuolla sitä ei oo. Niin mä vähän epäilen, että tämä aiheuttaa tärinää tuossa. Tässä on oikeasti ihan uskomattomat tärinät ja tutinat tässä mopossa. Semmosia ihan älyttömiä epämääräisiä ääniä kuuluu tuolta. Semmoista tärinää ja sellaista riippuen millä nopeilla ajaa. Kokeillaan, jos tämä olisi yksi niiden tarinoiden aiheuttaja sillä. Ja sitä ei voi suoraan ottaa pois. Sinne pitää laittaa tilalle tämmönen samanpaksuinen prikka, joka on samanpaksuinen mitä tää levy tässä keskellä. Ja tämän postamisesta on myös semmonen etu, että se ottaa sitten nopeammin kierroksia. Senkin pitäisi auttaa siihen liikkeelle lähteen, kun siinä kestää yllättävän kauan, että se nostaa kierrokset tyhjäkäynnillä. Jaha, no niin. Eipä se onnistunutkaan ottaa sitä starttikytkintä pois. Nyt kun tätä pyörittää, niin tuossa näkee silmällä, että tuo heittää, tuo variaattori ei pyöri suorassa. Se mun prikka on vissiin liian epätasainen. Tai sitten tässä on vääntynyt jotakin ja mä en oo huomannut tuota aiemmin. Joo, eli nyt mä purin tuo starttikytkimen ja otin sitten tämän levy irti. Niin laitetaan tämä sinne. Saapahan ainakin suurimman osan painosta pois. Sitten CP:llä tuli 10 000 kilsaa täyteen. Veikkaan, että jos mä en ois pelastanut sitä, niin ei se ois koskaan päässyt tuohon asti. Nyt kävin taas tankkaamassa. Nyt on koittanut ajaa vähän hiljempaa. Ehkä semmoista 50 tai 5. Mutta en kuitenkaan ihan älyttömän hitaasti. Niin nytten kyllä tuli ennätys. Nytten pääsi 209 kilsaa. Ja bensa meni vaan 7 litraa. 3,35 litraa sadalla. Aika jännä, kun tuntuu, että en minä niin paljon edes muuttanut sitä nopeutta. Saattaa kyllä olla noissa bensapumpuissakin eroja, mutta alle 3,5 litraa näköjään pääsee silloin kun on hyvin sääjetty. No niin, nyt mä oon ajanut tällä CP:llä jo jonkun 1500 kilometriä ja sehän on toiminut aika hyvin. Ei ole edes jättänyt tielle ja hyytymisongelmaa ei ole saatu kyllä kokonaan korjattua, mutta on se huomattavasti parempi nyt. Nyt siinä on kiihtyvyys kuumana 0-50, niin se on semmonen 9,5 sekuntia. Kylmänä se saattaa päästä siihen 8,5-9. Ja nyt se polttoaineen kulutus on tosiaan ollut sellaista, että se on enimmäkseen ollut sen 3,7-3,9. Ja sitten mä sain tuon 3,3, kun mä ajoin vähän hitaammin. Keskikulutus voisi olla semmonen 3,6. Ja se ei tavallaan ole paljon, mutta
on se siihen verrattuna, jos miettii, että jotkut pienet autot menee jollain 4 litralla. Sellainen Toyota uusi hybridi niin näyttää menevän just jollain 4 tai jopa 3,5 litralla. Niin ottaen huomioon, että se auto painaa yli tonni ja sillä voi kuitenkin ajaa 100. Tämä mopo painaa varmaan 90 kiloa ja tämä ei kulje kuin sen 65. Ja nyt mä en ole siis vielä tehnyt tähän oikeastaan mitään muutoksia, minkä pitäisi laskea sitä kulutusta. Paitsi se löysemä vastapaino ja sen vaihtaminen, minkä mä arvelin, että se saattaisi laskea, mutta eipä se oikeastaan tainnut laskea sitä. Joten nyt aloitetaan kulutusmodifikaatiot. Ja aloitetaan se tuolta sylinterin kannesta. No niin, ja mitäs täältä löytyykään? Nyt kiiveen ja CPin kirros on taas aikanut iskiä. Tästä on irronnut tää tuuletin muovi. Tuosta on tippunut ruuvi pois. Se on siis yrittänyt ylikuumentua ja leivottaa sen männän, mutta onneksi huomasin tämän. En tiedä kuinka kauan tuo on ollut irti. No niin, ja seurauksen mä kokkelen tällä tinaalla, että kuinka lähelle se mäntä tulee tuota kantta. Joo, eli sillä reunassa on 0,7 milliä sen männän ja kannen välissä. Oikeastaan tuo on yllättävän vähän, kun monesti vakiokansissa siellä saattaa olla hirviä välyys. Tyyli joku 1,5 milliä. Ja se jos mikä tuhulaa bensaa. Tämä ei ole ihan niin onneton. Karsta on kyllä aivan älytön määrä. 1500 kilsassa näin paljon. Ja seuraavaksi mitataan tää palotilan tilavuus, niin mä voin laskea sen puristussuhteen. Mä pistän tuonne vettä ja sitten mittaan, että paljonko mä laitoin. Ja sitten mä kokkelen työntää tämän männä siihen, kunnes se just tulee ulos tuolta se vesi. Niin silloin mä tiedän, että mikä se tilavuus on silloin, kun tää mäntä on ihan tässä kiinni. Ja sitten siihen lisätään se tilavuus, mikä oli tässä välissä, mikä mitattiin tällä tinalangalla. 5. 4,5. Liikaa. 4,1. Joo, eli se tilavuus oli 4,1. Ja sitten se välyys oli 0,7 milliä. Nyt mun pitää laskea, että paljonko tää vie tilavuutta. No se on 880 kuutiomillimetriä, 0,88 kuutiosenttimetriä. Ja se lisätään tuohon 4,1. Eli se on 4,98 kuutiota on tuo palotila. Puristussuhe on 10,9. Mä unohdin tuossa lisää selittää, että miksi tuo puristussuhe vaikuttaa polttoaineen kulutukseen ja miksi mä haluan laskea sitä kantta. Ja se liittyy tuohon polttomoottorin hyötysuhteeseen, englanniksi tämä thermal efficiency. Ja tässä on tämä animaatio polttomoottorista Nelarista, niin ne, jotka on perehtynyt aiheeseen, niin tietääkin, että polttomoottorin toiminta perustuu siihen, että se polttaa sen bensan ja ilman, niin sitten kun se kaasu kuumenee, niin se laajenee ja sitten se työntää tätä mäntää alaspäin. Ja sitten se puristussuhe on se, että kuinka pienen tilaa se puristaa se seoksen suhteessa tähän aloitustilaan. Mutta se voidaan nähdä myös toisinpäin, että kuinka paljon se laajenee tässä, kun tämä tulppa sytyttää, niin kuinka paljon se sen jälkeen työntää tuota mäntää. Ja mitä isompi se puristussuhe on, niin sen isompi on myös tämä laajenemissuhe. Ja se tarkoittaa suoraan sitä, että se laajeneva kaasu voi, se voi tehdä enemmän työtä tähän mäntään. Se on vähän semmoinen hassun kuuloinen lause, että se kaasu tekee työtä, mutta siihen se puristussuhe vaikuttaa. Eli sitten kaasusta saadaan enemmän irti sitä energiaa, niin se sitten parantaa sitä moottorin hyötysuhetta, että se voi samalla polttoaineella tehdä enemmän työtä. Ja nyt tässä kaksitahtimoottorissa puristussuhe voi ilmoittaa 2 eri tavalla. Eli kun tällä sylinterissä on tämä pakoaukko, niin sehän moni varmasti hoksaa heti, että eihän se puristaminen alku vasta sitten, kun se mäntä on sulkenut tämän pakoaukon. Niin sen puristussuhteen voisi laskea myös sillä, että otetaan huomioon vaan tämä pakoaukon yläpuolinen tilavuus. Ja sitä sanotaan korjatuksi puristussuhteeksi.
Sitten jos otetaan huomioon tämä koko iskutilavuus, niin se on korjaamaton puristussuhe. Ja tämä on nyt se, tämä 10,9. Mutta yleensä näissä kaksitahtivehkeissä puhutaan vaan tuosta korjaamattomasta puristussuhteesta. Ja se johtuu siitä, että kun siinä on se tehoputki, joka ahtaa tänne takaisin sitä seosta, niin sekin vaikuttaa siihen puristussuhteeseen. Tai se vaikuttaa siihen silloin, kun se kone käy. Eli se putki on jo puristanut sitä seosta pikkusen ennen kuin tämä on mennyt edes kiinni tämä pakoaukko. Niin sen takia se on ihan turha puhua siitä korjatusta puristussuhteesta, koska se putki vaikuttaa siihen kuitenkin. Sitten se korjattu puristussuhe on tietenkin paljon matalempi. Mä veikkaan, että se olisi tässä joku 7 suhe yhteen. Ja tätä korjattua puristussuhetta voi paremmin verrata nelitahtisen puristussuhteeseen, kun nelitahtisessa ei ole sitä mitään pakoputken ahtua siinä. Mutta sitten kun meillä on tämmönen vakiomopon pytty, ja jos siinä ei ole tehaaria siinä mopossa, niin silloin se toiminta on lähempänä sitä nelitahtista. Ja silloin se moottori oikeastaan se tavallaan käy sillä korjatulla puristussuhteella. Eli se hyödyntää vaan tämä pakoaukon yläpuolisen tilavuuden. Ja tällaisessa vakiopytyssä on yleensä matala tämä pakoaukko. Tämä ei muuten ole se CPin pytty. Eli se mitä mä nyt yritän sanoa tässä ehkä, niin tässä CPin tapauksessa kannattaisi ehkä mitata tämä korjattu puristussuhe. Niin silloin tätä voisi paremmin verrata nelarin puristussuhteeseen ja sitten tietäisi, että onko se iso vai pieni. Ja nykyään jossain automoottorissa niin 12 suhe yhteen alkaa olla jo tosi iso. Ja sitten taas tämä 7 suhe yhteen on ihan älyttömän pieni. Ja jos mä nyt laskisin tuosta CPistä kanta niin paljon, että siihen tulisi tämä 12 korjattu puristussuhe, niin silloin tämä korjaamaton olisi varmaan jotakin yli 15. Niin minäpä nyt mittaan tästä pytystä sen korjatun puristussuhteen. Tämä ei ole sama kuin tuossa CPissä, mutta sen kyllä pitäisi olla aika lähellä, kun en mä ole viilannut sitä CPin pyttyä. Eli se on 24,5 milliä. Ja silloin sen pakoaukon yläpuolinen tilavuus on 29,9 kuutiota. Mä vähensin siitä sen mannen ja kannen välissä olevan tilaa. Ja monet varmaan tietääkin, että sitä puristussuhetta rajoittaa yleensä nakuutus. Eli silloin kun ne puristukset on liian kovat, niin sitten se polttoaineseos kuumenee liikaa siinä kun se mäntä puristaa sitä. Niin sitten se alkaa silleen räjähdysmäisesti syttyä täällä palotilan reunoilla. Ja sitten se alkaa kaivertaa näitä alumiiniosia ja lopulta tuhoaa sen moottori. Ja siihen on hyvin paljon tekijöitä, että milloin se moottori alkaa nakuuttaa, että se ei suoraan sitten puristussuhteesta ala. Siihen vaikuttaa imuilman lämpö ja sitten seossuhe ja sitten tämä palotilan muoto. Ja hyvin paljon siihen vaikuttaa myös tämä palotilan koko, eli tämä halakasia. Ja nyt jossain automoottorissa, kun siinä on huomattavan paljon isompi se palotila, niin se alkaa nakuuttaa helpommin, kun siinä kun se tuluppa sytyttää, niin se lieska lähtee kasvamaan tässä ja sitten se ehtii lämmittää niitä reunalla olevia kaasuja, jotka sitten räjähtää. Mutta tämmöisessä mopon kannessa, kun tämä on näin pieni, niin se kestää hyvin vähän aikaa se palaaminen tässä. Niin tämä ei ole samalla lailla nakuutusherkkä. Jos joku automoottori kestää 10 puristukset ihan hyvin, ainakin nykyautoissa, niin mä luulisin, että tämmöisen mopon koneen pitäisi kestää se 12 ihan helposti. Ja nyt tämä siis tarkoittaa sitä korjattua puristussuhetta, koska verrataan auton nelitahtimoottoriin. Joten kaiken tämän pohdinnan jälkeen Softaaja on nyt päässyt semmoiseen lopputulokseen, että mä lasken tätä kantta niin paljon, että se korjattu puristussuhe on 11. Ei ihan mennä siihen 12. En tiedä kuinka käy, mutta kokeilla. Ja nyt tämä laski, että jotta mä saa se 11 puristussuhteen, niin tämän tilavuus pitää olla 2,25. Kuulostaa kyllä aivan älyttömän vähältä. Saa nähdä kuinka tässä käy. Mutta nyt mä laitan tähän sen verran vettä ja katso, että mihin se yltää tossa. Joo, eli tälleen hyvin karkeasti mitattuna pitäisi laskea 4 milliä tätä kantta. En taida viittiä ihan niin paljon kerralla. Olisiko se 3 ja sitten katsotaan siitä.
Joo, kyllä nyt lastua lähti aivan urakalla. Siitä lähti kokonaan tää alempi jäähytyslipa pois. Ja älyttömän paljon huokosia tuolla. Ei oo kyllä tämä taivanilaisten valu yhtään sen parempaa kuin minun kotivalut. Tuossa on 2,2. Se näyttäisi olevan aika lailla justiin. No niin, ja nyt minä laskin, että jos mä nyt laitan sille, että siinä on se tää skuisivälyys on joku 0,6, niin silloin se tilavuus on sen verran, että korjaamoton puristus on 17,7 yhteen ja korjattu on 11,1. Eli jos olisi viilattu pakoaukko ja tehoputki, niin tämä olisi ihan järkyttävän kova. Mutta nyt kun on vakioputki ja siinä ei ole sellaista, se ei varsinaisesti anna mitään tehopiikkiä, niin silloin se on periaatteessa enemmän niin kuin nelaari. Ja tai korjattu puristussuhe, mikä vastaa nelaaria, niin se on tuo 11,1. Ja tämä ei teoriassa pitäisi olla paha, niin kuin mä jo selitin siitä automoottorista. Mutta mulla kyllä on vähän semmoinen kutina, että tästä saattaa tulla silti ongelmia, koska se siinä sitten lisääntyy kuitenkin, tai lämpöhäviöt lisääntyy, vaikka tavallaan se hyötysuhteen pitäisi parantua, niin sitä kautta sen pitäisi laskea lämpöjä, mutta se on myös mahdollista, että ne kuitenkin nousee. Ja sitten kiertokangen laakerit rasittuu enemmän, että saattaa olla, että tämä on sittenkin liikaa. Mutta kokeillaan. Nyt käytin kiinni tätä kantta ja mittasin sen välyyksen. Jää tämä tinaköntti kiinni tähän. Se on vähän epätasaan. Tässä on minimissään sen 0,5. Eli tuon pitäisi olla vielä ihan turvallinen. Joo, nyt se kansi on siellä. Katsotaanpa lähteekö edes käynti. Sillankin voi käydä, että ne puristukset on niin kovat, ettei se jaksa lyödä kipinää. Hyvinhän tuo kuulosti käyvä. Ehkä jotain pientä siriinää siellä oli, mutta en kyllä usko, että se nakuuttaa, kun ei sen kyllä samaan tien pitäisi alkaa nakuuttaa. Se on ehkä jotakin normaalia käyntisiriinää. No niin, nyt se on kasassa. Käydäänpä kokeile. Nyt on kyllä mielenkiintoista. Periaatteessa sen pitäisi lisätä tehuakin ihan huomattavasti. Mutta mä kyllä jo arvaan, että se käy samanlainen miten tuo erikois sen kanssa, että kaikki veikkaukset menee pieleen ja se oikeasti vaan hajuaa ja sitä ennen se on laiskempi. Tulupaha tuu voisi laittaa. No niin, sehän ei oikein halunnut pelittää. Se ei kestänyt kaasua yhtään. Hirveän laihalla tuntui käyvä. Mutta se ei johu sitä kannasta, kun mä huomasin, kun mä tulin tänne tallille, niin se alkoi tekee sitä. Ja sitten se savuttaa aivan älyttömästi. Mä luulen, että tämä johtuu nyt siitä, että kun mä kävin tankkaamassa, niin mulla oli aika tyhjä tankki. Ja mä laittoin ekana puolet öljystä sinne, niin kuin mä yleensä teen. Mutta nyt se öljy oli ehtinyt valua vissiin sinne kaasuttimeen asti. Siinä muuttui bensasuodatin punaiseksi. Ja se nyt käy jollain hirviellä öljysekoituksella, vaikka mä oon kyllä nyt ravistellut tuota ihan kunnolla. Sen takia se savuttaa. Se bensasuodatti ehkä imii niin paljon öljyä itteensä. Pitää vähän valuuttaa läpi sitten suodattimesta nytten bensaa. Joo, ei kyllä tunnu mitään merkittävää muutosta. Ehkä semmonen, että se tuntuu, että se pintakaasulla kiihtyy paremmin, mutta sitten taas täyskaasulla se ei oikeastaan kiihdy sen paremmin. Ja tässä on tutkimusdataa tuosta lasketusta kannasta.
Niinhän siinä kävi, että tuo lämpötila nousi ihan urakalla. Tuossa on 30 astetta eroa tuossa maksimilämpötilassa. Ja sitten se oli vielä niin, että sillä vakiokannen testillä niin sillä oli lämpimämpää ulkona. Eli oikeasti se ero on vielä tuotakin isompi. Ja tuo oli ehkä vähän yllättävää, koska mä ajattelin, että tuo lämpötila saattaisi jopa laskea, kun jos se moottorin hyötysuhde paranee, niin silloin sitä lämpöäkin pitää syntyä vähemmän, koska sitten kaasuenergiasta saadaan isompi osa sen männän työntämiseen eikä lämmittämiseen. Mutta käytännössä siinä on sivuefektejä ja niiden takia käykin sitten näin. Ja yksi on se, että siinä puristusvaiheessa se kaasun lämpötila nousee, siis ennen kuin se syttyy. Ja nyt se lämpenee siinä vaiheessa niin paljon, että se sitten loppujen lopuksi käykin kuumempana. Jos sitä kantaa olisi laskenut vain pikkusen, niin silloin se puristuslämpö ei olisi välttämättä noussut niin paljon. Ja sitten se käyntilämpö olisi saattanut laskea. Mutta nyt tämä meni ehkä vähän liian pitkälle tuon kannen laskemisen kanssa. Ja mä en oikein usko, että se nyt voi parantaa sitä taloudellisuutta, kun jos se kerran kuumenee enemmän, niin ei se hyötysuhde voi kyllä olla ainakaan parempi. Ja mä hoksasin tämän lämpötilaeroa vasta, kun mä editoin tätä videota. Tässä videolla mä seuraavaksi ihmettelen, että laskeeko se kulutus ja pikkuhiljaa alkaa näyttää siltä, että se ei laskekaan. Ja tämä kyllä selittää miksi. Nyt se oli taas pikkusen äkäisempi ja melkein jo rupesin juhulimaan, mutta sitten mä kokeilin päivällä vielä uudestaan. No niin, nyt on ajettu sillä lasketulla kannella joku melkein 150 kilometriä. Ja siinähän tuli semmoisia pieniä komplikaatioita, mikä ei tietenkään yllätä millään tavalla näiden kaksitähtivehkeiden kanssa. Eli nyt siinä on oikeastaan 3 ongelmaa. Eli nyt se ei enää käy tyhjäkäyntiä, ei sitten mitenkään. Ja sitten se tekee myös sillä, että siinä jää kierrokset leijumaan. Eli kun hiastaa, niin siinä on niin tyhjäkäynti korkealla ja sitten se aika hitaasti pysähtyy. Mutta se ei ole nyt mikään imuvuoto, kun ennen sitä kannelaskua se ei tehnyt sitä. Ja sitten mä satun tietämään, että silloin kun mulla oli se, jälleen kerran se kiivei 10 vuotta sitten, niin mä tein siihen samaa juttua, että mä laskin sen kannen ja siinä tuli ihan sama homma, että se ei sen jälkeen enää käynyt tyhjäkäyntiä ja siinä leijui kierrokset. Ja mä en ihan tarkkaan muistanut, että oliko se heti sen jälkeen, mutta tämä nyt varmistaa se, että kyllä se johtuu sitten kannenlaskusta. Mä en silloin tajunnut sitä. Mä luulin, että se johtuu siitä, että se kannenlasku jotenkin vaikuttaa noihin kaasarisäätöihin, että se alkaa käydä laihalla. Ja sitten mä tilasin jostain IP:stä silloin tyhjäkäyntisuuttimia, kun Suomesta ei saanut siihen kiiveen kaasariin ja hirveästi tuhlasi aikaa ja rahaa siihen, eikä sitä saanut mitenkään korjattua. Mutta nyt mä tajan tajuta, että mistä se johtuu. Nyt kun siellä on paljon kovemmat puristukset, kun se kansi on laskettu, niin se ei enää niin jaksa pyöriä tyhjäkäynnillä. Tai siinä ei ole tarpeeksi vääntyä tyhjäkäynnillä. Ja se taas johtuu siitä, että se pytty on väliä. Kun mä olin huononnut sen väliäksi, siinä oli se kääntivälyys yli 10 sadasosaa, kun se pitäisi olla joku 8 tai 7. Ja siinä on tyhjäkäynnillä ohivuotua sen väljyyden takia ja sen takia siinä on sitten liian vähän vääntöä, että se ei jaksa pysyä tyhjäkäynnillä, kun ne puristukset vastustaa niin paljon. Mutta sitten kun siinä on kierroksia, niin silloin se käy normaalisti, kun silloin se ohivuoto on suhteellisen vähäistä. Ja silloin se saa myös painetta sinne männänrenkaalle, niin
silloin siinä ei ole ongelmaa. Se selittää myös se, että miksi nämä kierrokset jää leijumaan. Sitten kun se saa riittävästi painetta sinne männärenkalle, niin sitten se rupeaa käymään hyvin ja se laskettu kansi auttaa sitä. Sitten kun se putoaa tyhjäkännille, niin se ei jaksa enää pyöriä kunnolla. Ja tätä ei voi korjata mitenkään muuten kuin siten, että pitäisi vaihtaa uusi pytty tai porata ja laittaa isompi mäntä. Mutta en minä kyllä nyt jaksa sitä alkaa tähän tekemään. Alkaa mennä jo niin vaivalloiseksi touhuksi tämä tutkimuskootteri. Ja kun se kuitenkin muuten toimii hyvin, mutta se ei vaan pysy tyhjäkännillä, niin en mä tee sille mitään nyt. Ja sitten toinen ongelma, mikä tuli, on semmonen, että se yleensä kun kylmällä koneella kiihyttää kaasupohjansa, niin silloin se rupeaa yskimään. Ja sitten se tuntuu, että se ei oikein kaasupohjansa kulje kunnolla, että se kulkee paremmin niin kuin ehkä vähän yli puolella kaasulla. Ja sitten se yläkierroksella saattaa välillä pätkiä. Ja mä epäilen, että se johtuu nyt siitä, että sen lasketun kannen takia siellä on nyt paljon kovempi paine siellä sylinterissä, niin se ei jaksa sytyttää kunnolla. Kun kaasu on pohjoisaan, niin se paine on kaikista kovin. Mutta mä yritän korjata se silleen, että mä vaan pienennän tulupan kärkiväliä. Se yleensä auttaa tuohon vikkaan. Ja sitten kolmas on se, että siihen taas nyt tulla nakuutus. Sitähän mä vähän pelkäsenkin. Mutta se tulee vaan pintakaasulla. Silloin kun mä ajan normaalisti ehkä vähän alle puolikaasulla, niin sitten kun löysää kaasua, niin silloin tuolta kuuluu semmoinen 10-20 semmoista nakuuttavaa, semmoista napuutusta. Ja jos ajaa tietyssä kaasuasennossa, niin silloin se pitää semmoista vasaroivaa ääntä tuolla. Se ääni on vähän samanlainen niin kuin joku metallikuula pomppisi lattialla silleen tosi tihiä. Mä yritin etsiä, mutta en mä löytänyt mitään, millä mä saisin tehtyä samanlaisen äänen. Mutta tämäkin on nyt vähän outoa, koska mun mielestä siinä oli jo se ennen sitä kannenlaskua. Mä oon aika varma, että se oli siinä jo. Niin mä en ole ihan 100% varma, että onko se nakuutusta. Toinen voi olla se, että se nyt pitää ääntä täällä se variaattori, kun mä sorvasin sitä holokia ohuemmaksi. Ja se sitten värisee siinä holokin ympärillä. Ja se tulee aina vaan silloin, kun löysää kaasun, kun silloin ne kierrokset laskee, niin se meinaa sitä, että se variaattori silloin liikkuu ja muuttaa isommaksi sitä välitystä. Eli silloin se menee se rullakuppi just siihen sorvatun kohan päällä. Niin se on toinen, mistä se voisi tulla. Ja nyt mulla on täällä tää mun itse tehty CDI. En tiedä laitanko tähän videoon sitä pätkää, missä mä asennan tämän, kun se meni vähän pieleen. Ja tämähän on nyt sellainen sääjettävä CDI, että tällä voi säätää se sytytys ennakko sopivaksi. Mutta tähän asti mulla on ollut tää silleen, että tai ennen tuota kannenlaskua, niin tää on ollut silleen vakiomoodissa, että se antaa heti kipinään, kun tuolta tulee signaali tuolta magneetosta. Eli tää toimii samalla kuin vakio CDI. Mä testasin, että tämä ei antanut mitään tehoeroa. Mutta nyt kun se kansi on laskettu, niin silloin olisi hyvä laittaa sitä sytytystä myöhäisemmälle. Koska se kansi nyt nopeuttaa sitä palaamista sillä moottorissa. Kovempi puristussuhe yleensä aina nopeuttaa sitä. Niin silloin sen kipinän pitäisi tulla vähän myöhemmin. Niin sitten mä säätin tästä CDistä vähän myöhemmälle sitä ennakkoa ja se tuntuu vähän parantuva. Ja sen pitäisi myös auttaa siihen nakuutukseen, mutta ei se ole sitä kyllä poistanut. Mutta se pikkusen paremmin kuluukin, kun myöhästi sitä ennakkoa. Mutta se voi olla, että pitää vielä laittaa lisää myöhäisemmälle. Mutta semmoinen hyvä vaikutus siinä tuntuisi nyt olevan, että kulutus ei ole ainakaan noussut. Epäilisin jopa, että se saattaa olla laskenut niin kuin se pitäisikin laskea. Nyt mä oon päässyt joku 140 kilsaa puolella tankilla. Ei ole kyllä älyttömästi pitemmälle mitään ennenkään, mutta kyllä mä luulen, että se pääsee nyt ainakin siihen 3,5 litraa. Ja tämä tankillinen on nyt mennyt vähän turhaan, kun tää ei alussa oikein toiminut. Kun mun piti säällä tuota CD-tä, niin siinä paloo jonkun verran bensaa hukkaan. Pitää vielä jonkun aikaa ajella, niin selviää, että auttako se kansi siihen kulutukseen. No niin, ja sitten mä vaahan tänne perävaihteesta semmoset löysemmät öljyt. Nyt siellä on ne kauhean jääkät auton peräöljyt. Jos se sekin jonkun desiin puottaisi sitä kulutusta. Tämä on tämmöstä ihan kunnon liisteriä. Ja laitetaan sinne tilalle tämmöstä normaalia vaihemmopo-vaihteistoöljyä. Periaatteessa tää perävaihteisto on ehkä vähän eri juttu, kun tässä on tosi iso se välityssuhe, minkä se alentaa. Ja tää pyörii aika kovalla nopeudella tää sisääntuloakseli. Mutta en mä oikein usko, että se tämmöisessä pienitehoisessa mopossa paljon vaikuttaa. Mä kyllä uskoisin, että tämä öljy toimii siellä ihan hyvin.
Nyt mä vielä pienenä tätä tulupan kärkiväliä, jos se auttaisi siihen pätkimiseen. Nyt on 0,65. Laitetaan 0,4. Tuo kärkiväli ei auttanut siihen yskimiseen eikä myöskään se ennakosäätö. Se laskettu kansi kyllä muuten lisäsi tehoja ihan huomattavasti, mutta se yskimisen takia se ei kiihy paljonkaan paremmin. Ja tietysti edelleen hyytyy. Mutta nyt mä vaan ajeellisilla, kun mä testaan sitä kulutusta. No niin, ja kas kummako variaattori on taas auki. Ja nyt mulla on semmonen aivan kahajo idea tämän vastapainejousen kanssa. Eli mä haluaisin saada vielä entisestään pienennettyä sitä kitkaa täällä, koska ainakin teoriassa sen pitäisi alentaa sitä kulutusta. Ja nyt mä aion löysyttää tuota jousta. En tiedä, onko siinä mitään järkiä. Tää hihina saattaa ruveta luistamaan. Mutta pakko mun on tuotakin kokeilla, kun muuten menee yöunet. Nyt irrotin tämän jouse. Katsotaanpa minkä jäykkynen se nyt on. 18,1. Se on tuo 17,8. No niin. Ja nyt kuinka softaa ja löysyttää jousta. Eli tämä jousen toiminta perustuu siihen, että tämä lanka on hiiliterästä ja sitten tämä on karkastu, eli lämpökäsitelty. Niin sitten siihen tulee tämä jäykkyys. Tässä on tällaista tavallista rautalankaa, niin tämähän ei pallaudu. Tämä rautalanka on lähes 100% rautaa, niin tässä ei ole yhtään hiiltä, niin tätä ei pysty karkaisemaan, eli tästä ei pysty tekemään jousta. Mutta sitten se lämpökäsittely voidaan poistaa hehkuttamalla. Eli jos mä hehkutan osaan tästä jousesta, niin sitten sen pitäisi muuttua samanlaiseksi kuin tämä rautalanka, eli se ei pallaudu enää. Niin siinä on nyt kahjosuunnitelma, miten mä löysytän tätä jousta. Eli toholla, olisiko joku 5/5 tästä käyttää vähän aikaa punahehkusaa, niin sen pitäisi silloin onnistua. Mä veikkaan, että kukaan ei ole koskaan missään päin maailmaa tehnyt tämmöistä juttua. Niin minä voin ottaa nyt tämänkin nimiini. Here we go! Nyt tämän jousen pituus on 126 milliä. Niin nyt kun mä painan sen kerran linttaan, niin sen pitäisi lyhentyä. Kun tämä hehkutetun osan pitäisi painua. No niin, nyt tässä on 119. Eli se lyheni melkein sentti. 15,7. Eli se on 2,1 kiloa löysempi. Ja nyt mä haluan kokeilla vielä semmoista juttua, että onko se oikeasti tosi, että se kierrosten laskeminen johtuu siitä, että tää jousi löystyy, kun se lämpenee. Koska kun sitä asiaa ajattelee maalaisjäreillä, niin tuntuu aika erikoiselta, että jos tämä jousen lämpötila nousee 30 astetta, niin se jäykkyys muuttuisi mukaan niin paljon, että se selvästi vaikuttaa siihen kierroslukkuun, millä se variaattori toimii. Oikeastaan mä en yllättyisi, jos siinä olisikin kyse jostain muusta. Eli nyt mä lämmitän tätä jousta ja katson, että muuttuuko se jäykkyys. Mä lämmitän sitä niin paljon, että se tuntuu kätteen polttavalta, niin eiköhän se ole sitten tarpeeksi lämmin. Näin jälkikäteen tuli mieleen, että tätä olisi kannattanut testata ihan ensimmäisen. Arvasin oikein, ei mitään eroa. Jos siinä olisi eroa, niin siinä kyllä pitäisi olla edes 1 desimaalin ero. No nyt tuli vähemmän. Tuossa on hankala puristaa siihen samaan kohtaan ilman, että painaa sitä sitten vielä lisää, kun se osuu jo tuohon mäntään. Minun mielestä ei ole selvää eroa. Eli se nyt vähän pahasti näyttää siltä, että se vuosikausia selitetty teoria, mitä minäkin olen selittänyt monesti, niin kyllä se pahasti näyttää siltä, että se ei pidä paikkaansa. Kyllä mä väittäisin, että se ongelma johtuu oikeasti siitä, että tämä moottori menettää luonnostaan tehoja, kun se kuumenee sen takia, kun se imuilma laajenee. Sitten kun siinä moottorissa ei ole enää niin paljon tehoa, niin se ei jaksa puskia niitä kierroksia niin ylös. Koska olette varmaan huomannut, että skootterilla kun löysää kaasua, niin ne kierroksetkin laskee. Tässä ainakin. Eli silloin kun kaasu on pohjoisessa, niin se kiertää vähän ylempänä.
minun mielestä se todistaa sen, että silloin kun tämä moottori tuottaa vähemmän tehua, niin silloin täällä laskee kierrokset. Eli se jotenkin muuttuu se tasapainotila. Sitten tuli semmonenkin mieleen, että jos nämä jouset löystyisi mahdottomasti kun ne lämpenee, niin minkä takia sitten nelitahtimoottorissa ei tule ongelmia, kun ne venttiilijouset kuumenee? Hyvä kysymys, vaikka itse sanoinkin. Eli nyt tämä jousi on tämmönen aika huoneen lämpöinen. Nyt tuli 3 putkeen 15,5. Mä pakotan vielä sille, että mä en liikuta tätä jousta, kun tää paikka vaikuttaa siihen. Isompia vaan. Kyllä mä sanoisin, että se teoria on ihan pustattu. Sehän tarkoittaa kyllä sitten sitä, että nämä jäähytysreijätkin on täysin turhi. Mutta toisaalta muutama kaveri on kyllä sanonut, että niillä on auttanut nämä reijät. Ja mä kyllä huomasin niistä mun mittauksista, että kyllä nämä reijät alentaa sitä lämpötilaa. Mutta minun mielestä mä en varsinaisesti huomannut, että ne olisi vaikuttanut siihen kierroslukkuun. No niin, nyt se Softajan custom jousi on nyt siellä. Ja tässä saattaa nyt käydä niin, että se tuo hiina alkaa luistaa. Mutta jos siinä käy niin mulla on siihenkin S-hihasa. Sitten mä hiekkapuhallan täältä näitä lautasia tuosta keskeltä, että se saa lisää pitoa. Mä veikkaan, että se ei luista muuta kuin sinä liikkeelle lähes. Ja nythän tää tietenkin vaikuttaa myös sillä, että kierrosluku laskee. Ja pitäisi pistää keviemmät rullot, mutta nyt tämä oikeastaan tää välillä kiertää jopa vähän liikaakin. Ja nyt siinä on enemmän tehoa alemmilla kierroksilla, kun on se laskettu kansi. Niin mä kokeilen eka, että miten se nyt toimii. Eli ideahan on nyt se, että nyt siellä pitäisi olla vähemmän kitkaa ja vähemmän lämpöhäviötä, enemmän tehoa takarenkaalle, vähemmän energiaa hukkaa, pienempi kulutus. Eli pelkkää hyvää. Kokeilenpa nyt, että toimiiko se edes enää. Ja nytten tapahtuikin suoranainen ihme, eli kiihtyvyys parani, kun se lämpeni. Enpä kyllä oikein ymmärrä, miten se voi nyt sen tehdä. En keksi, miksi se löysempi jousi tuon tekisi. Mutta valitettavasti myöhemmin selvisi, että siihen tuli nyt uusi ongelma sen jousen takia. Mutta mulla alkoi sitten vähän viittiminen jo loppua tämän skootterin kanssa. Mulla piti ruveta värkkäämään jotakin muuta, niin mulla ei oikeastaan ole semmoista hyvää videopätkää enää, missä mä käsittelen sitä uutta ongelmaa. Mutta CPI:n tutkimukset ei loppunut suinkaan vielä tähän. Mä jatkan tuo selvittämistä sitten taas keväällä. Nyt kun mä editoin tätä videota, niin on tammikuu. Ja CPI:n päällä on 0,5 metriä lunta. No niin, nyt kulutustesti lasketulla kannella. Mutta tää meni kyllä nyt pilalle, kun mulla piti sen tankin alussa selvittää ongelmia ja kiihytellä tällä 3,7 litraa. Mikä pettymys. Ei tämä voi olla oikein. Pitää ajaa vielä 1 tankillinen. Ja tässä olisikin tutkimuskootteri part 4. Videot vaan pitenee koko ajan, mutta ei se tunnu ketään haettava. Tämä taitaa olla nyt mun pisin video tähän asti. Kyllä mennessä taas epätoivo iski, että tämäkin editoissa. Helposti 20 tuntia menee editointiin ja tekstitysten tekoon. Mutta
Mulla on vielä viime vuodelta materiaalia tutkimuskotteri Part 5. Ja siinä mä väännän CP:ihin tuollaiset ledit ja selitä fysiikkateorioilla, että miten niidenkin pitäisi laskea kulutusta. Ja on siinä muutama muukin juttu. Eli se tulee seuraavaksi tutkimuskotterisarjassa. Mutta seuraavassa videossa värkätään taas erikois-ässää. Siinä olisi vuorossa ylimääräisen metallin poistaminen moottorilohkosta. Kiitos taas kun katsoit mopovirittäjien suljetun osaston video ja nähdään seuraavassa videossa.